Toivottavasti nyt et kauhean suuria odota sillä lailla, että kun kuoro lasketaan alas lavalta ja muuta tämmöistä, että siellä on nyt semmoinen puhe tulossa, että olisitte vaan ollut täällä, niin olisi ollut kiva olla. Tämä on kuulkaa yksinäinen paikka. Joo, tämä on yksinäinen paikka täällä. Mä olen jälleen kerran hämmästynyt Jumalan suuresta rikkaudesta. Ihmeellinen ehtoollisjuhla, jossa olemme saaneet olla aivan niin kuin lehtimajajuhlien esimakua nauttimassa. Kävin tuossa Paulallekin sanomassa, että tässä ollaan niin Israel-teemalla liikkeellä, että voi mahdoton paikka. Ja meidän seurakuntamme kuoro, sä oot Tarja taitava kuorojohtaja. Sä oot saanut toki eloa tähän, mutta sä oot jopa opettanut niille hebreaa muutaman viikon aikana. Ne osaa laulaa hebreaksi jo tässä näin. Joo, ja opetti vielä meillekin sitä. Eikö se ole ollut muuten mahtavan värikäs ja monivivahteinen hieno ehtoollisjuhla? Ja meidän ei ole syytä unohtaa myöskään sitä, että näin kun olemme koolla, niin iloitsin noista hebrealaisista lauluista siinä myöskin, että Jumala näki hyväksi antaa vapahtajansa syntyä juutalaisten keskuuteen. Me olemme saaneet meidän rakkaan vapahtajamme. Hän syntyi tähän maailmaan juutalaisen kansan keskuuteen. Monesta saamme olla heille kiitollisia. Vaikka Kristuksessa ei ole eroa juutalaisella eikä kreikkalaisella, eikä ole pohjoisen suomalaisellakaan. Kristuksessa me olemme kaikki otollisia Isälle. Mutta Isä näki hyväksi antaa Jeesuksen syntyä juutalaisten keskuuteen. Sitä kautta me olemme saaneet vastaanottaa pelastuksen ilosanoma. Ja sen tähden meidän on syytä muistaa, että me saamme samalla kun iloitsemme rakkaasta synnyinmaastamme ja rukoilemme siunausta kaupungille ja koko synnyinmaalle, niin kuin teimme tuolla vappuna torilla jälleen kerran satojen ihmisten kerran, niin samalla me saamme toivottaa rauhaa Jerusalemille ja sen porteille. Jotain ihanaa on myöskin tuossa, että meillä on yhteiset värit. Jotain ihanaa. Jotain ihanaa on näissä lauluissa. Mä seurasin teitäkin, että tietysti joku hyvin harvahan siellä oli jäykkänä. Mä näin, miten jalka ainakin vipatti siellä penkin välissä. Jos ei nyt ihan niin kuin muuten keho niin kuin kielinyt semmoista, mutta ainakin jalka varmasti vähän heilahti. Niin meillä on myöskin näissä lauluissa, me tykätään nämä molleista aika paljon ja sitten tietynlaisesta iloisuudesta siinä ja monia tämmöisiä. Niin Jumala on jotain yhteistä myöskin laskenut meidän suomalaisten sydämiin juutalaisten kanssa. Ja se myöskin on vuosikymmenten saatossa heijastunut siinä rakkaudessa, mitä Suomikin on osoittanut Jumalan omaisuuskansalle Israelille. No ei mun pitänyt nyt mitään Israel-sanaa pitää, että jos te nyt odotatte, että tämä oli niin kuin pohjustusta, että mä rupean niin kuin Israeltilaisuutta pitää, niin Jumala ei ole siihen vielä sillä armottanut ja kutsunut sillä lailla, mutta halusin vain itselleni ja sinulle muistuttaa näistä perusasioista. Siunataan päivittäin ja siunataan seurakunnassa Jumalan omaisuuskansaa Israelia. Kiitos Raimo alustuksesta ja tuosta aloituksesta. Jumala on nähnyt todellakin hyväksi, niin kuin luit Efesolaiskirjeessä 1. luvussa ja sen jakeessa 21. Mä tuossa koko ajan mietin, että Pyhä Henki, mitä nyt? Mä olen ollut siinä vähän niin kuin koko ajan semmoisessa kuoleman paikassa ja pohtinut, että miten Pyhä Henki sä koet nyt hyväksi tätä jatkaa. Ja tartun tuohon ja lähden tästä liikkeelle nyt tällä kertaa. Jae 21. Jumala näki hyväksi, että hän asetti Kristuksen korkeammalle kaikkea hallitusta, valtaa ja voimaa ja herrautta ja jokaista nimeä, mikä mainitaan, ei ainoastaan tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa. Ja nämä kaksi ajatusta tuossa, ei ainoastaan tässä maailman ajassa, vaan myös tulevassa.
Me niin helposti unohdamme sen asian, että on olemassa tämä maailman aika. Ja tämä maailman aika kerran päättyy. Jumala sen tietää tarkalleen, milloin se tapahtuu. Hän tiesi tarkalleen, milloin, niin kuin Raamattu ilmoittaa, että kun aika koitti, Jumala lähetti oman poikansa Jeesuksen. Te muistatte tämän Raamatusta. Ja myöskin Jumala, Isä Jumala tietää ainoastaan, mikä on tämän maailman ajan kokonaiskesto. Raamattu ilmoittaa myöskin sen, että poikakaan ei sitä tiedä, Isä yksin sen tietää. Ja senpä tähden meidän on kyllä syytä muistaa se, että on tämä maailman aika ja on myöskin tuleva maailman aika. Ja kaikkien näiden maailman aikojen, nykyisen että tulevaisuuden ja tulevan, kaikki vallat ja voimat, kaikki on alistettu Jeesuksen Kristuksen hallintavallan alle. Näin suuri ja mahtava on hänen kuninkuutensa ja majesteettiutensa, ei yhtään vähempää. Tämä maailman aika ja tämän maailman viisaat, tämän maailman oppineet ja vähemmän oppineet, kun tuntuu siltä, että mitä enemmän ihminen on oppinut, niin joskus tuntuu siltä, että sen ymmärrä oikein, sinä joka olet koulutettu, minä en ole koulutettu. Mitä oppineempi on, niin sitä tyhmemmäksi ikään kuin tulee. Onneksi nykyään on myöskin tuolla oppineiden joukossa, siellä on henkilöitä, jotka todella osoittavat sen, että ihminen ei ole syntynyt mistään räjähdyksen tuloksesta, vaan Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen. Ja mieheksi ja naiseksi hän loi ihmisen. Mieheksi ja naiseksi, ei siltä väliltä, vaan mieheksi ja naiseksi. No ei tästäkään mun pitänyt puhua. Mennään nyt siihen asiaan, mutta jotenkin koivaan, että tämäkin on jollekin, joko täällä salissa tai siellä nettipäätteen ääressä, sinulle annettava ikään kuin rohkaisuksi. Kuuntelimme noita lauluja tuolta Israelin maalta, hebrealaisia lauluja. Raamattuhan on täynnä mielenkiintoisia kohtaamisia. Ja kohtaamisethan on hirmu kiinnostavia lukea. Ja tuossa kun mietin tätä tilaisuutta, niin katselin erästä Raamatun ehkä sanoisinko kuuluisimpia ja voi olla kuuluisin keskustelu, joka tapahtui tuolla Israelin maalla. Oli eräs mies, joka päivä toisensa jälkeen kokoontui uskonnollisten johtajien kanssa ja teki sitä, mitä nämä miehet tekivät. He keskustelivat Jumalasta. Jumalan tavoittamisesta, Jumalan miellyttämisestä, otollisuudesta olla Jumalalle otollinen. Tehän muistatte sen, että silloin oli tämä uhrien aika ja silloin se haettiin sitä otollisuutta Jumalan edessä näiden uhrien kautta, joka piti olla virheetön. He keskustelivat Jumalasta. Ja siihen joukkoon kuului myöskin tällainen persona kuin Nikodemus. Hän istui näiden miesten joukossa, väiteltiin, pohdittiin, selviteltiin ongelmia, valtavan isoja ongelmia, mitä saa tehdä sapattina. Ne oli heille silloin isoja asioita. Mikä on vaimosta eroamisen oikeutus tai ei ole oikeutus, et cetera, et cetera. Todella viisautta tarvitsevia kysymyksiä. Mitäs Jumala sanoo näihin asioihin? No, Nikodemuksenhan oli tiedettävä se, koska hän oli yksi niistä oppineista. Hän oli yksi sen suuren neuvoston jäsenistöstä, tämän Sanhedrin jäsenistöstä, jonka tuli olla oppinut ja tietää nämä asiat. Jos joku tuli kysymään, niin totta kai se piti tulla niin kuin apteekkihyllyltä se vastaus. Piti olla viisautta, piti olla pään tietoa, piti osata, piti onnistua. Hän kuului Tooran tutkijoiden eliittiin ja hän oli omistanut elämänsä laille sen tutkimiselle ja niin kuin sanoin, istui yhdellä suuren neuvoston istuimista. Hänellä oli ansioita, hänellä oli myöskin sen mukaan tuotua valtaa. Mutta yksi asia hänellä oli myös samanlainen kuin
tavallisella kansalla. Hänellä oli kysymyksiä. Paljon tietävä mies, mutta hänellä oli kysymyksiä ja oli todella kipeä kysymys elämässä. Hän oli kuullut kansan villitsijästä, takapajuisesta opettajasta, jolla ei ollut uskonnollisia tutkintoja eikä taustaa, mutta aivan kuin magneetin lailla tuo mies, tuo galilealainen opettaja veti ihmisiä puoleensa. Mies, jolla oli aikaa tavalliselle kansalle syntisten keskuudessa olla ja viettää aikaa. Toisin kuin nämä oppineet, etteivät he vaan saastuisi. Mutta Jeesuksella, tuolla miehellä, oli aikaa. Jotkut sanovat, että hän karkotti ihmisistä riivaa, ja jotkut sanovat, että hän paransi jopa sairaita. Jopa herätti kuolleita. Mikä oli tuo mies? Toiset jopa sanovat, että hän antaa syntejä anteeksi. Millainen oli tuo mies? Nikodemuksella paljon kysymyksiä. Vasta hiljattain hän oli puhdistanut temppelin rahanvaihtajista, lintujen ja uhrieläinten myyjistä. Vasta hiljattain hän oli antanut noista nauhoista ja naruista tehdyn ruoskan heilua siellä temppelissä ja kaatanut kumoon kaikki rahanvaihtajien pöydät ja sanonut, että ulos täältä. Miksi? Sen tähden, että se oli hänen isänsä huone. Hänen isänsä huone, jossa hän tiesi, että siellä tulee lähestyä isää. Mutta se olikin varattu siihen, että tehtiin kauppaa. Köyhältä kansalta, tavalliselta kansalta otettiin viimeisetkin roposet pois. Viimeisetkin denarit. Tiukalla työllä hankitut denarit. Sinä päivänä, kun Jeesus tyhjensi ja putsasi tuon temppelin, tuskinpa hänen kannattajajoukkonsa kovin paljon siinä kasvoi. Mä luulen, että taisi lähteä joitakin pois ja tuumasta, että tämä mies ei miellytä. Nikodemus oli seurannut tätä miestä, jolle hänellä oli kysymyksiä. Matteuksen evankeliumissa muistaakseni, korjatkaa jos olen väärässä, nyt vaan menee muistin perusteella, jopa Jeesus mainitsi, että se oli ryövärien luolaksi otettu se temppeli. Aika kovia sanoja, mutta kuka ne sanoi, hän tiesi. Pöly oli tuskin kerennyt laskeutua sen jälkeen, kun siellä viimeiset pöydät oli nurin, niin siellä jo papisto ja neuvosto otti selvää, kuka oli tuo mies, mitkä on hänen taustansa, mistä hän tulee. Senpä tähden Nikodemus Johanneksen evankeliumissa, sen 2. luvusta alkaen jo ja varsinaisesti 3. luvun alusta, kerrotaan, että Nikodemus tulee yöllä kysymystensä kanssa. Hän ei halua muiden ja varsinkaan noiden oppineiden tietävän tästä tapaamisesta, koska he eivät ymmärtäisi häntä hänen kysymystensä kanssa. Hän tulee vaatimattoman talon ovelle. Hän tietää, tuolla ne kaverit kokoontuu. Ja varmasti hiljaa koputtaa ovelle. En tiedä, kuka sen oven avaa. Raamattu ei kerro, meidän on turha laittaa siihen, emmekä saakaan laittaa ylimääräisiä. Jos tässä nyt tulee joitakin sanoja, joita käytetään enempi, niin suo se anteeksi. Joskus puhujakin saa hieman niin kuin värittää kertomusta. Jos siinä Jeesus tuli ovelle ja avasi tuon oven, niin Nikodemus astuu sisälle ja näkee, siellä on ihan tavallisia kalastajia. Siellä on jopa veronkeräjiä, publikaaneja, veronkantajia. Ja Jeesus viittoo Nikodemuksen sisälle ja Nikodemus astuu sinne ja aloittaa tuon raamattuun tallennetun, Johanneksen tarkkaan tallentaman kuuluisan keskustelun. Nikodemus sanoo näin 2. jakeessa. Rabbi, me tiedämme, että sinä olet Jumalan lähettämä opettaja. Ei kukaan pysty tekemään sellaisia tunnustekoja kuin sinä, ellei Jumala ole
hänen kanssaan. Tässä Nikodemus niin kuin aloittaa tuon keskustelun hyvin hienosti, sillä fiksusti ja filmaattisesti ja aivan niin kuin kerää pisteitä, että mä oon opetellut, kyllä mä tunnen ja tiedän läksyni hyvin. Mä olen Jeesus tietoinen, kuka sä olet. Sä et voi olla muuta kuin Jumalan lähettämä. Aivan niin kuin antaa tunnustuksen siinä Jeesukselle. Ja mehän ihmiset olemme sellaisia, että kun me haluamme jonkun suuren ja suuremman tai kuuluisamman henkilön kanssa tuttavuuksiin, niin ei me nyt lähetä sitten mitenkään tällä osoittelemaan tai muuta. Kyllä me pikkusen niin kuin suomeksi sanottuna nuoleskelemme, kun me menemme ihmistä kohtaamaan. Tuossa oli pikkusen Nikodemuksen kohdalla jotenkin semmoista inhimillistä, vähän niin kuin pisteiden keräämisen makua, kun hän tuli siihen ja julistaa Jeesukselle siinä nuo kuuluisat sanat, että sinä olet Jumalan lähettämä opettaja. Kukaan ei pysty tekemään tuommoisia, jos ei Jumala ole hänen kanssaan. Kyllä me ihmiset olemme tällaisia. Me olemme raadollisia, me olemme pisteen keräjiä ja semmoisia niin kuin jopa Jumalan edessä. Valitettavasti olen itsekin sortunut, tunnustan sen reilusti, sortunut niin kuin, aivan kuin pisteen keräjäksi. Täällä voi olla joku toinenkin, ei sen useampaa, mutta ehkä yksi voi löytyä täältä itseni lisäksi. Joten ihan lohduttaa minua, että yksi ainakin löytyy. Aivan niin kuin Jumalan eteen tulisimme ja esittelisimme, että no kyllä sinä Herra tiedät, ja vähän niin kuin kohotetaan häntä, ja että me itsekin saisimme sitten jotenkin palasen niille meidän teoillemme. Mutta Jeesus ei lähtenyt tohon peliin mukaan, ja valitettavasti täytyy tunnustaa, että Jeesus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Hän ei lähde meidän ihmisten peleihin mukaan niin kuin tämmöisissäkään asioissa. Tämä ajan ihmiset, yhteiskunta ja valitettavasti mekin Jeesuksen seuraajat joskus erehdymme siihen, että me ikään kuin lähtisimme niin kuin jotenkin tämmöistä kauppaa tai VIP-asemaa etsimään Jeesuksen seurassa. Jeesus ei lähde tällaisen mukaan. Jeesukselle me olemme kaikki samanarvoisia. Mutta hän ymmärsi tämän Nikodemuksen kohdalla ja hän lähti ihan suoraan asiaan. Hän niin kuin leikkasi jutulta siivet ja otti ne pois siitä. Ja Jeesus ei aloittanutkaan semmoista, että no kyllä minäkin tunnen sinut Nikodemus. Onhan minä kuullut sinusta, hyvin viisas mies. Osaat kyllä ratkaista paljon ongelmia ja nautit luottamusta ja totta kai minä arvostan sinua. Vaan Jeesus lähti suoraan asiaan, koska hän tiesi, että ei Nikodemus tällaista tarvitse. Hän tarvitsee kysymyksiinsä vastauksia. Oletko huomannut, että kun keskustelet ihmisten kanssa hengellistä asioista, niin voi meitä polosia, mekin niin kuin Jeesuksen seuraajat, me lähdemme vähän pyörittelemään, että mä nyt vaan loukkaisi ketään ja astuisi varpaille ja aivan niin kuin, kyllä te ymmärrätte sen, vähän niin kuin vesitetään sillä ja ihminen tulee elämänsä kipeimpien kysymysten kanssa ja odottaa, että meillä on niin kuin vastaukset täällä. Ja nehän on täällä. Mutta me alamme niin kuin meidän kokemustemme perusteella, meidän mielipiteiden perusteella, meidän ihmisviisaudenkin kautta niin kuin herkästi mukaan siihen ihmisten keskusteluun, kun meidän pitäisi viedä ihmiset suoraan Raamatun ilmoitukseen. Suoraan siihen, mitä Raamattu sanoo. Suoraan siihen, miten Jeesus toimi. Suoraan siihen, miten Pyhä Henki ohjaa meitä. Eikä niin kuin lähteä sille tielle ikään kuin, ihmisten juttuihin mukaan. Jeesus julistaa yksinkertaisesti jakeessa 3 tämmöiset sanot. Totisesti, totisesti, jos ihminen ei synny uudesti ylhäältä, hän ei pääse näkemään Jumalan valtakuntaa. Jeesus hyppää suoraan asiaan. Jos ei ihminen synny uudesti ylhäältä, hän ei pääse näkemään Jumalan valtakuntaa.
Miehelle, joka tuntee Tooran kuin omat kirjoituksensa. Miehelle, joka on täynnä viisautta. Miehelle, joka on täynnä monenlaisten kysymysten ratkaisua. Hän iskee suoraan ytimeen. Jos et synny uudesti ylhäältä, et voi nähdä Jumalan valtakuntaa. Asetappa itse sille paikalle. Sille paikalle, että joku latelee sulle ja sanoo suoraan niin kuin tietää, mitä sä tarvitset, ja sä niin kuin hämmästyt vaan, että se on niin suora sanoissaan. Monet tarvitsevat tänä päivänä sitä, että me olemme suoria sanoissamme, mutta me puhumme rakkaudessa. Ei Jeesuskaan tuossa syyttäen puhunut, vaan hän puhui rakkaudessa suoraan tämän Nikodemuksen sydämeen. Ja kun me puhumme Jumalan sanaa, ajassa, jossa se haluttaisiin vesittää, pehmittää, ottaa kaikki se ydin pois sieltä, niin kun me puhumme Jumalan sanaa, siihen toiset loukkaantuvat ja toiset kokevat, siinä on se vastaus minun elämäni kysymyksiin. Ja tuohon kysymykseen, mikä Nikodemuksellakin ja kysymykset, mikä oli sisällä, siihen Jeesus niin kuin pläjäyttää suoraan niin kuin kylmiltään vastauksen, jos ei synny uudesti ylhäältä. Tämä on raamatullinen vedenjakaja muuten tänäkin päivänä. Sitä se oli Nikodemuksen aikana. Sitä se oli Nikodemukselle. Ihan selkeä vedenjakaja. Nikodemus oli toisella puolella hänen viisautensa ja kokemustensa ja taidollisuutensa kanssa ja onnistumistensa kanssa. Ja toisella puolella oli Jeesus, joka ei peitellyt ollenkaan heidän välillään olevia eroja. Nikodemuksella oli hyviä pyrkimyksiä, ja niiden kanssa hän tuli Jeesuksen tykö. Hänen filosofiansa oli erilainen ja sellainen ajatus, että kun Jumalalle antaa parhaansa, niin on onnistunut. Tänä päivänä on paljon ihmisiä, jotka kysyvät ja ihmettelevät, miksi minun tulisi tehdä parannus? Miksi minun tulisi uskoa Jeesukseen? Miksi minun tulisi tehdä niin ja näin ja noin, kun minä olen niin hyvä ihminen? Kun puhumme siitä, että annamme parhaamme, mikä oli Jeesuksen vastaus siihen? Sinun parhaasi ei riitä. Sun parhaasi ei tule koskaan riittämään Jumalan edessä, vaan sen tähden hän sanoi, on synnyttävä uudesti ylhäältä. Parhainkaan ihminen, onnistuneinkaan ihminen ilman Jeesusta hän ei riitä. Nikodemus epäröi hetken siinä. Synnyttävä uudesti. Synnyttävä uudesti. Miten ihminen voi mennä takaisin äitinsä kohtuun? Hän heti ajattelee niin kuin inhimillisesti näitä asioita. Meilläkin on seurakunnissa ja meillä uskovina, meillä on liian paljon inhimillisiä ajatuksia ja asioita. Ne, mitkä tulisi käsitellä hengellisesti, hengen kautta käsitellä hengelliset asiat, me käsittelemme meidän järjellämme. Ja sitten tulee yhteentörmäyksiä. Jumalan sana sanoo näin, minun kokemukseni, minun ajatukseni, minun mielipiteeni sanovat näin. Hengelliset asiat käsitellään hengellisesti ja ajalliset ajallisesti. Sun on syytä huomioida se, että näissä hengellisissä asioissa Jumalan sanan alueella toimii pyhä henki ja meidän henkemme. Siellä ei toimi meidän järkemme ja viisautemme. Senpä tähden tämä on niin kuin, meidän tulee uskoa niin kuin lapsenomaisesti. Ja sitä kautta me pääsemme uskossamme syvyyksiin. Syntyä uudesti. Varmaan Nikodemus mietti hetken siinä, miten ihminen voi kelata elämänsä filminauhaa takaisinpäin? Miten voi aloittaa alusta? Emmehän me voi syntyä uudelleen. Mutta kuinkahan moni ihminen tässäkin salissa haluaisi aloittaa alusta?
Kuinka moni ihminen Kokkolan kaupungissa tänäkin päivänä kulkee tuolla Suomen maassa, tässä maailmassa, jotka haluaisivat aloittaa elämänsä alusta? Kuinka paljon on pettymystä omassa elämässä, tappioita, murhetta? Kuinka paljon on niitä, jotka illalla painavat päänsä tyynyyn ja aamulla kun ne herää, ne ajattelee, että voi ei taas. Taas on alettava. Kuinka moni haluaisi aloittaa elämänsä alusta? Mutta kuka pystyy siihen? Syntynyt uudesti. Mä pohdin sitä ja mietin sitä. Mä en ole terveydenhoitoalan ihminen. Täällä on oikein huippulääkäreitä ja sairaanhoitajia, kätilöitäkin on täällä paikan päällä. Jos koet tarvetta, niin tulet tilaisuuden jälkeen rakkaudessa ohjaamaan ja oikaisemaan minua tästä. Mutta käsitykseni mukaan syntymä on luonteeltaan passiivinen tapahtuma. Syntyvä lapsi ei millään tavalla myötävaikuta siihen tilanteeseen, vaan kun synnytys on tapahtunut ja lapsi on tullut maailmaan, niin äitiä kiitetään ja ylistetään siitä, kun lapsi on syntynyt. Ja pienelle lapselle hänen mitallinsa, kultamitalli on se, että annetaan vaikka tutti suuhun ja kääritään lämpimiin vaatteisiin. Ja äiti on tehnyt sen työn ja häntä saadaan kiittää, että ihana kun lapsi on maailmassa. Eli lapsi on niin kuin passiivinen. Hän ei ole aktiivinen ja toimi sillä tavalla sen syntymän eteen, vaan hän syntyy ja äiti hoitaa tämän hienon työn. Myöskin hengellinen syntymä vaatii ja kaipaa pätevää vanhempaa, ei kyvykästä lasta. Ja siinä hetkessä tarvitaan todellakin vanhempi, ja nyt en puhu ihmisen iästä. Tässä sanassa, kohta missä Jeesus puhuu syntyä uudesti ylhäältä, niin tässä on tarkkaan valittu sana uudesti. Ja nyt haluan, jos ei mitään muuta, niin tämä jääköön sinun mieleen tästä saarnastani. Uuden testamentin vanhimmat kirjoitukset on kirjoitettu kreikan kielellä. Ja tässä uudesti sanan kohdalla on käytetty 2 vaihtoehtoa. En osaa lausua nyt näitä oikein, mutta kerron sen sisällön. Ensimmäinen vaihtoehto on tämmöinen kuin palin, joka tarkoittaa jonkin teon toistamista, aiemmin tehdyn tekemistä uudelleen. Ja nyt se sana sitten, jonka haluan sinun muistavan, on anoten, joka myös kuvaa toistamista, mutta edellyttää, kuuntelepa nyt tarkkaan, edellyttää alkuperäisen tekijän tekevän sen jälleen. Se merkitsee sellaista, että ylhäältä korkeammalta paikalta henkilö, joka on taivaasta tai hän on Jumala. Eli se, joka ensimmäisellä kerralla on tehnyt sen teon, hän tekee sen uudelleen. Ja tämä sana on juuri Uudessa testamentissa siitä, kun puhutaan, ja Jeesus sanoi, että sinun on synnyttävä uudelleen. Henkilö, joka on ensimmäisen kerran tehnyt sen teon, hän toistaa sen teon uudelleen. Otetaan tämmöinen esimerkki, joka ehkä saattaa avata tätä hieman. Jos sä menisit vierailemaan taidenäyttelyssä vaikka Louvressa, ja sä menisit ihailemaan sinne taulua, ja näkisit siellä, että siinä on maailman kuuluisa Mona Lisan taulu. Menisit sinne, ja minä olisin siellä, ja huomaisit, että Timo ottaa vaikka maalauskankaan siihen esille, ja sitten paletin siihen ja värejä, ja mä toteaisin, että aionpa maalata tuon Mona Lisan tuosta. Niin minähän voisin tehdä ja tekisinkin sen. Maalaisin Mona Lisan uudelleen. Mutta valitettavasti Timo ei ole Leonardo da Vinci. Hän ei ole se alkuperäinen maalaaja, vaan Timo maalaisi oman näköisensä Mona Lisaa ja tekisi siitä sellaisen. Teknisesti ottaen minä tekisin sen ihan oikein ja uudelleen, mutta tässä kohdassa Jeesus tarkoittaa juuri aivan toista.
Hän käyttää sitä sanaa anoten, joka edellyttää sen alkuperäisen tekijän toimintaa, ja samalla hetkellä niin kuin Mona Lisa pitäisi maalata uudestaan Da Vincin toimesta. Silloin se olisi niin kuin uudelleen. Ja tätä samaa tarkoittaa Jeesus tässä hetkessä, syntynyt uudesti ylhäältä. Eli kun sinä olet syntynyt tähän maailmaan, niin sinä olet tänä päivänä Jumalan teko. Jumalan teko. Psalmeissa kirjoitetaan ihanasti, jota käytän myöskin lapsen siunaushetkessä. Siellä kerrotaan, kuinka Daavid kirjoittaa, että minä olen ihme sinun kädestäsi. Sinä olet elävä ihme tänä päivänä. Jokainen teistä. Eläviä ihmeitä. Jumala on saanut sinut aikaan, vaikka olet syntynyt äitisi kohdusta, miehen ja naisen tahdosta. Mutta Jumala on antanut sen elämän. Samalla tavalla uudesti syntymässä tarvitaan alkuperäinen tekijä, joka synnyttää sinut uudesti ylhäältä. Ja siinä hetkessä, niin kuin Jeesus kertoi, ihmisen on synnyttävä uudesti ylhäältä, jos hän haluaa nähdä Jumalan valtakunnan. Samalla tavalla siinä prosessissa, kun ihminen uudesti syntyy, Jumala toimii ja me olemme passiivisia. Me otamme vastaan. Meidän tekomme, meidän aikaansaannoksemme, meidän hyvät pyrkimyksemme, se mitä me olemme, eivät vaikuta siihen, vaan Jumala on tässä se, joka vaikuttaa. Ja jos tänä päivänä olet ja kun olet Jeesuksen Kristuksen oma, hänen seuraajansa, niin ajattele kuinka ihanaa on. Sinä olet Jumalan käden työtä myöskin hengellisesti. Se on Jumalan suuri teko sinun elämässä. Ja senpä tähden se onkin Jumala edessä otollinen. Se kelpaa Jumalalle. Hänelle kelpaa, et ole mitään kakkosluokkaa, et ole mitään rupusakkia, et ole mikään maanantai-versio tai maanantai-teos, joita joskus autoistakin löytyy. Saa olla jatkuvasti korjaamolla. Sinä olet Jumalan käden työtä, alkuperäisen luojan kädestä lähtöisin. Raamattu sanoo myöskin korinttilaiskirjeessä, siis jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Se mikä on vanhaa on kadonnut, katso uusi on sijaan tullut. Sen uuden sai aikaan sinussa Jumala. Uusi luomus. Sinä olet uusi luomus Kristuksessa. Se ei auta, että me yritämme uudelleen elämässä, vaan se auttaa, että Jumala tekee ihmeen. On kyse Jumalan ihmeestä. Ja tämä ajatus tyrmää Nikodemuksen. Se pysäyttää tuon oppineen miehen aivan täysin, että nyt mentiinkin niin syvälliselle alueelle, että minäkään en viisauteni kautta, niin kuin, nyt mennään korkealta ja kovaa. Miten tämä on mahdollista? Jeesus vastaa uudelleen ja ohjaa hänet ja meidät Raamatun ytimeen. Raamatun ihan sinne ytimeen, josta sanoisi oikeastaan, että tämä on niin kuin elämän koodi. Nykyäänhän kaikki on koodeja jossakin. On koodi, sitä, tätä, tuota, salatunnus ja tunnusluku ja sitä. Elämän koodista on oikein kyse. Ja siihen Jeesus vie nyt seuraavaksi tuossa keskusteluhetkessä Nikodemuksen. Siinä on 21 sanaa. 21 sanaa. Ja on elämän koodista kyse. Jumala on rakastanut maailmaa niin paljon, että antoi ainoan poikansa, jottei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen, vaan saisi iankaikkisen elämän. 21 sanaa. Sen mittainen lause, jonka voi helposti oppia ulkoa. Sen mittainen teksti, jonka voi tässäkin salissa jo tänäänkin voit opetella se ulkoa, jos et sitä jo osaa. Niin lyhyt lause, mutta se on kestänyt ja kestää. 2000 vuotta on kestänyt myrskyt ja kysymykset. Tämä 21 sanan lause. Se kestää edelleenkin ja se kestää loppuun saakka. Jos
sinä et tiedä Raamatusta mitään, niin hyvä ystävä, aloita tästä, opettele tämä. Ja jos sinä tiedät omasta mielestäsi Raamatusta kaiken jo, niin palaat tähän takaisin. Tämä on Raamatun ydin. Jumala on maailmaa rakastanut. Hän on rakastanut sinua. Hän on rakastanut minua. Hän on rakastanut kaikkia, ettei yksikään. Ei yksikään. Ihanko totta, ettei se kaveri siellä, se josta mä nyt en oikein tykkää, se joka teki mulle näin. Ihanko sitäkin varten? Jumalan sana on suora. Aivan niin kuin Nikodemukselle sanottiin, jos ei ihminen uudesti synny ylhäältä. Ihanko murhaajakin? Kyllä se näin on. Minun lihani ei tahtoisi hyväksyä sitä. Silmä silmästä, hammas hampaasta. Mutta ihanko hänellekin? Jeesus sanoi ristilläkin jopa ryövärille. Ei siellä kerrota, että mitä kaikkea hän oli tehnyt. Eikä Jeesus luetellut ihmisille, että tämä muuten sai sen ja sen ja sen anteeksi. Vaan hänellekin Jeesus sanoi, tänä päivänä sinä olet minun kanssani. Jos se Jeesus antoi hänelle oikeuden tulla hänen verensä kautta Isän tykö, onko meillä oikeus sanoa, että se ei riitä sille henkilölle ainakaan? Presidentti voi antaa tässä ajassa armahduksen tätä aikaa varten. Jumala voi antaa armahduksen koko ikuisuutta varten. Kuinka hän tahtoisikaan se antaa. Ja se armahdus ei ole sellainen, että se kirja jää niin kuin arkistojen kätköihin, että presidentti on armahtanut ja se pistetään talletukseen sinne lokeroon lukkojen taakse. Vaan Jumalan sana osoittaa, että se lyötiin ristille. Se lyötiin Golgatan keskimmäiselle ristille se syytekirje, joka oli sinuakin vastaan. Se lyötiin Kristuksen kanssa siihen. Ja yksin Jumala voi antaa niin anteeksi, että hän kokee aivan kuin sinä et olisi sitä tehnytkään. Hän ei edes muista sinun tekojasi. Näin suuri on Jumalan armo. Nyt pitää kiirehtiä. Vielä muutama ajatus ja sitten päättelemme. Kadotus. Nikodemus kuuli tuon sanan myöskin. Hän ymmärsi sen merkityksen. Tämä on semmoinen sana, joka me emme haluaisi pysähtyä. Se on sellainen sana, jota me joskus niin kun puhumme toisille ihmisille, niin me ikään kuin me välttelemme sen sanan käyttöä, että me haluaisimme olla niin kilttejä ihmisille, että me emme mainitse edes sitä. Me puhumme Jumalan armosta, rakkaudesta, voi että Jumala on niin armollinen ja ihana, mutta kuinka moni tänä päivänä uskaltaa puhua myöskin siitä, että on tuo toinen elämä ja täällä valitaan se, kummalla puolella ollaan. Se niin mielellään haluttaisiin jättää pois meidän julistuksen. Milloin olet muuten kuullut viimeksi? Mä olen siinä huono esimerkki, mutta milloin olet kuullut viimeksi julistettavan kadotuksesta? Milloin olet kuullut puhuttavan, että on iankaikkinen kadotus? Mä epäilen, että aika kauan on tainnut mennä, kun olet kuullut semmoisen saarnan. Loppujen lopuksi, jos muistat Israelin kansan, nyt mennään taas sille alueelle, että mä astun veden päälle, mä en ole tätäkään pohtinut, suunnitellut. Israelin kansa, joka vaelsi Mooseksen yhteydessä Jumalan ihmeiden kanssa koko ajan ihmeestä ihmeeseen. Te muistatte, kuinka mannaa lykättiin niin paljon, että mannahampurilaisia saatettiin syödä siellä ja siellä oli hyvät oltavat. Tossut ei kulunut. Kukaan ei sairastanut. Vettä tuli kalliosta, kun Mooses siihen kopautti. Monimiljoonainen kansa.
Onko tässä ajassa semmoisia evankelistoja, jotka on tuommoisia ihmeitä tehnyt? Ei varmaan ole tullut vastaan. Mutta jos muistat, niin ne eivät pitäneet Israelin kansaa kuuliaisena Jumalalle. Vaan aina kun oltiin menty ihmeestä toiseen, niin alkoi nurina ja takaisin Egyptiin. Olihan siellä tätä. Olihan mahtava olla siellä. Ystävät, se, että me julistamme aina siunausta siunauksen perään, armoa armon perään, on ihana asia, näin pitääkin. Mutta se ei kuitenkaan ole se, joka loppujen lopuksi pitää meidät kuuliaisena Jumalalle. Joskus on muisteltava sitäkin ja puhuttava siitä, mikä on se toinen vaihtoehto. Se tekee kipeää, mutta jos sinä tiedät, että joku on menossa iankaikkiseen kadotukseen tai joku on astumassa kuolemaan, niin etkö sinä estä häntä menemästä siihen? Etkö sinä sano, että älä hyvä ystävä mene tuonne, jos siellä vaikka tie loppuu ja rotko on edessä, niin näin ajallisestikin sinä tahdot tarttua häneen ja pitää, älä mene sinne, vaan sinä tahdot pysäyttää hänet. Meillä on myöskin vastuu niistä ihmistä, kun me tiedämme totuuden. Meidän on uskallettava puhua myöskin kadotuksesta. Meidän on uskallettava. Ei ihminen tiedä, miksi hänen tulisi tehdä parannusta, jos emme me kerro vaihtoehdosta. Iankaikkinen kadotus. Jeesus julisti ja julistaa tänä päivänä, että vain ja ainoastaan hänen kuolleen ruumiinsa yli ihmiset joutuvat kadotukseen. Vain ja ainoastaan. Mutta on valitettavaa, että niin monet valitsevat kuitenkin sen tien. Valinta on aina vapaaehtoinen. Ja sen tähden tahdon herätellä meidänkin mieltämme, anteeksi nyt, että saatan viedä vähän tästä jotain iloa ja riemuakin sillä pois. Mutta mä koen sen vaan, että on muistutettava sitä, että ystävät, pidetään tie taivaaseen puhtaana omalla kohdallamme. Me emme koskaan tiedä, milloin meidän aikamme on erota tästä ajasta. Yksikään meistä ei tiedä sitä, milloin me siirrymme tästä maailman ajasta pois ja ikuisuutemme alkaa. Loppujen lopuksi toiset ovat ne, jotka eivät kuule Jeesuksen ääntä, toiset kuulevat. Ja mikä ratkaisee sen ikuisuuden eron? Ei teot, kyvyt, ei syntyperä, ei omaisuus. Nikodemuksella oli muuten niitä kaikkia. Hänellä oli kaikkia elämässä. Mutta tämä ydin sanoo, ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen. Siinä on se ero. Ettei yksikään, joka häneen uskoo, joutuisi kadotukseen. Raamattu sanoo myöskin, siinä jatkuu vielä ja tähän päättelen. Sillä ei Jumala lähettänyt poikaansa maailmaan tuomitsemaan maailmaa, vaan sitä varten, että maailma hänen kauttansa pelastuisi. Joka uskoo häneen, sitä ei tuomita, mutta joka ei usko, se on jo tuomittu, koska hän ei ole uskonut Jumalan ainokaisen pojan nimeen. Usko ja uskon kohde. Uskon kohde on Jeesus Kristus, että hän oli tuo Jumalan ainosyntyinen poika, jonka isä lähetti syntymään nuoresta juutalaisesta naisesta, juutalaisen kansan keskelle, jossa hän kasvoi sen kulttuurin keskellä noin 30 vuotta. Puusepän poikana, ajallisesti puusepän poikana, mutta hänen todellinen isänsä oli Isä taivaassa. Siellä tehtiin varmaan pöytiä, siellä tehtiin tuoleja, korjattiin oven kiinnityksiä. Ja kun aika koitti, silloin alkoi Jeesuksen työ ja Jeesuksen teot Isän suunnitelman mukaan. Ja noin 3 vuoden aikana
Jeesuksen tie kulki Golgatan keskimmäiselle ristille. Sinne keskelle tulee Nikodemus. Siellä keskellä Nikodemus esittää elämänsä tärkeimmän kysymyksen. Pohdinnat, mietinnät. Jeesuksen yksinkertainen vastaus oli: uudesti synny ylhäältä. Olet näkevä iankaikkisen elämän. Tämä on se vedenjakaja edelleen tässä ajassa. Se on edelleen se sama. Jos olet sillä puolella, nyt en näytä näin ja näin, ette ymmärrä väärin. Mutta jos olet sillä puolella, jossa Jeesus on saanut verensä kautta antaa sinulle synnit anteeksi, ja alkuperäinen luojasi on saanut hengessä uudesti synnyttää sinut Jumalan lapseksi. Onnittelen lämpimästi sinua. Mutta jos vielä tätä pohdit, et ole varma, niin tahdon muistuttaa, täällä ajassa tehdään se valinta. Myös siellä nettipäätteen ääressä, ystävä sinua. Tämä sama sana kuuluu sinulle niin kuin meille täällä salissa. Mutta Jeesuksen veren kautta, kun sen hyväksyy tuon täydellisen uhrin omaan elämäänsä, sen kautta sinä olet kelvollinen astumaan iankaikkiseen elämään. Kun eräänä päivänä elämäsi lanka päättyy, tai Jeesus tulee noutamaan sinut taivaan kotiin ennen kuin olet fyysisesti kuollut. Hän tulee noutamaan omansa tuulissa ja pilvissä, niin kuin Tessalonikalaiskirjassa meille kerrotaan. Niin sen aikaan saa, että sinä olet kelvollinen Jeesuksen täydellinen uhri, joka annettiin ristille. Tähän pieneen kertomukseen päätän ja toivotan sinulle siunausta sinun loppupäivääsi. Mietin sitä, että voiko Jumala rakastaa. Miten joku voi kelvata Jumalalle niin kuin minä? Mietin omaa elämäni taaksepäin, joitakin tekoja, joitakin asioita. Varmasti voit itsekin miettiä omaa elämääsi. Olet monesti tullut sille paikalle, että voinko minä kelvata. Erässä pienessä Ruotsissa olevassa luterilaisessa seurakunnassa oli kourallinen uskovaisia kokoontunut laulamaan ja rukoilemaan ja viettämään ehtoollista, niin kuin me olemme tänään tehneet. Kaikki menivät siellä sen totutun tavan mukaisesti vuorollaan alttarille ja polvistuivat, ottivat leivän ja viinin ja palasivat sitten paikalle. Ja sitten sen jälkeen pappi käänsi jo niin kuin selkänsä seurakunnalle, laittoi ehtoollisvälineitä pois siitä. Ja hän ei huomannutkaan sitä, että sinne eteen tuli vielä 2 hiljaista kirkossa kävijää. Keski-ikäinen nainen lykäsi pyörätuolissaan jo todella iäkästä vanhaa äitiänsä. Äiti oli jo ikänsä myötä, hänestä oli tullut luiseva ja väsynyt. Silmissä ei ollut enää sellaista elämän katsetta, vaan se alkoi olla jo semmoinen odotus siinä, että kun täältä elämästä jo pääsee pois. Tyhjä katse. Hän oli tullut paikalle ainoastaan sen ehtoollisen tähden. Pappia lukuun ottamatta kaikki muuthan läsnäolijat huomasivat tuon parin, jotka tulivat siihen eteen. Pappi ei siinä vaiheessa huomannut. Mutta kun pappi huomasi tämän parin siinä, niin hän otti uudestaan nuo ehtoollisvälineet esille ja tarjoili tuon leipäpalasen ja viinin tälle vanhukselle ja hänen saattajalle. Sitten hän piti pienen tauon siinä sen jälkeen. Hän katsoi tuota naista, vanhan iäkästä naista silmiin ja tavanomaisesti, me niin äkkiä rutinoidumme, hän julisti tälle naiselle seuraavat sanat. Herramme Jeesus Kristus, jonka ruumiin ja veren olet vastaanottanut, kätkeköön sinun sielusi iankaikkiseen elämään. Tuo mies, joka kertoi tämän tarinan,
hän ymmärsi yhtäkkiä siinä seuratessaan sitä tilannetta jollakin tavalla sellaisen ironisen asian. Nainen ei ollut enää kykeneväinen tuomaan muuta kuin väsyneen ruumiinsa ja haurastuneet heikot luut pyörätuolissaan. Rohkenisiko joku uskoa, että taivas voisi välittää tällaisestakin sielusta? Voisiko taivas välittää tällaisestakin sielusta? Siinä hetkessä tuo mies katseli tuota kuvaa, tilannetta. Ja samalla kun mies esitti itselleen tuo kysymyksen äänettömästi, voisiko joku välittää, voisiko taivas välittää, niin ihmeellisesti tuon kirkon kellot puhkesivat yllättäen majesteettisesti soimaan. Ei niitä ollut siihen säädetty, laitettu siihen hetkeen, mutta yhtäkkiä ne alkaa pauhaamaan kirkon kellot. Ja voitte kuvitella, mitenkä se hätkähdytti läsnä olevat ihmiset. Oli aivan kuin Jumala olisi itse taivaasta kuuluttanut. Minä julistan omikseni kaikki hauraat, varjelen heikkoja ja suojelen kaikkia väsyneitä. Antakaa heidän kaikkien tulla. Nikodemus sai kuulla alkuperäisen teoksen. Kun hän uudistaa teoksen, se riittää. Se riittää, että näkee Jumalan valtakunnan. Jos koet tänä päivänä, että olet heikko ja väsynyt, sinä saat tulla. Ja Jeesuksen veri riittää. Se riittää kaikille. Älkäämme koskaan halveksuko ketään. Hänen ulkoisen olemuksensa, rajoittuneisuutensa johdosta. Vaan tänäänkin, kun ihmiset ottavat vastaan Jeesuksen, enkelit ylistävät. Taivaassa syntyy suuri riemu, niin kuin Jumalan sana ilmoittaa, yhdestäkin syntisestä, joka tekee parannuksen. Aivan kuin Jumala soittaisi kelloja. Jumala soittaisi kelloja. Sinä saat tulla Jeesuksen veren tähden. Käydäänkö rukoukseen ja päätellään tähän. Jeesus rakas. Kiitos Jeesus. Aivan kuin Nikodemuksen kohdalla sinä tänäänkin otat ihmisiä vastaan. Kaikki ne kysymyksineen, pohdintoineen. Jeesus, sinä et sulje ovea, vaan sinä avaat sen ja sanot, että tervetuloa. Jeesus, sinulla on elämän sanat. Joskus sinä puhut sen todella suoraan meidän sisimpäämme. Mutta Jeesus, minne me menisimme, sillä vain sinulla on elämä. Kiitos Jeesus siitä, että sinun veresi tähden, sinun täydellisen uhrisi tähden, johon Isä mielistyi, joka oli riittävä kaikkien meidän tähden, aivan jonka Jumala osoitti sillä, että herätti Jeesus sinut kuolleista 3. päivänä. Osoitti, että tuo uhri oli riittävä ja täydellinen, niin kiitos siitä, että tuo uhri on tänäänkin voimassa. Ja tuon täydellisen uhrin tähden ja sen kautta me saamme uskalluksella astua taivaalliseen Isämme läsnäoloon. Ja Isä, sinä siinä kaikessa suuruudessasi, valtasuuruudessa, majesteettisuudessa, kaikessa pyhyydessäsi, sinä kuitenkin katsot meitä ja sinä julistat meidät sinun lapseksesi. Ja me saamme sinulle vastata, Appa, Isä, meidän rakas taivaallinen Isämme. Kuinka ihmeellistä on, että Jumala, sinä tahdot yhdistää meidät takaisin sinun läsnäolosi, sinun läheisyytesi, sinun omaisuudeksesi, vaikka sielunvihollinen rikkoi tuon yhteyden. Kiitos Jeesus, että sinä voitit kuoleman vallan, sinä voitit sielunvihollisen ja sinun täytetyn työsi kautta me olemme otolliset. Kiitos siitä, että tänäänkin tarjoat tuota läheisyyttä,
Tarjoat mahdollisuutta syntyä uudesti ylhäältä Jumalan lapseksi, jotta on kelvollinen ja kykenee näkemään ja astumaan eräänä päivänä Jumalan valtakuntaan iankaikkiseen elämään. Kiitos, että ei ole meidän yritykset ja pyrkimykset ja meidän mahdollisuudet, vaan Jeesus siitä, että sinun kauttasi luodaan uutta. Uusi luomus Jeesuksessa Kristuksessa ja vanha on pois laitettu. Tässä kun ollaan hetki vielä rukouksessa, niin mä kysyn, onko täällä joku, joka toivot, että sinun puolestasi rukoillaan, on asiasi mikä tahansa, niin voit kohottaa kättäsi Jumalalle merkiksi ja me kannamme sinut. On useita, jotka olette kohottaneet Jumalalle käden. Herra tietää, taivas tietää teidän asianne. Herra, teitä kaikkia runsaasti siunatkoon. Isä, kiitos siitä, että näet myöskin näiden ystävien käsien taate kätketyt asiat. Herra, kiitos siitä, että me olemme niin kuin avoin kirja sinun edessäsi, jonka lehtiä sinä luet tälläkin hetkellä. Sinä tunnet meidät tasan tarkkaan paremmin kuin me itse tunnemme itseämme. Herra, kiitos siitä, että sen tähden on niin turvallista tulla sinun eteesi, kun ei voi eikä ole mitään peitettävää. Ja kiitos siitä, että tänä päivänä saa Jeesuksen nimessä niille ihmisille, jotka syntiä kokevat omaavansa tunnolla. Kun he lähestyvät sinua ja pyytävät Jeesus sinulta anteeksi, saa julistaa Jeesuksen Kristuksen maahanvuotaneessa veressä kaikki heidän syntinsä anteeksi saaduiksi. Kiitos Jeesus siitä, että jos kehossa on sairautta tai mielessä on sairautta, niin Jeesus saa julistaa heidän elämäänsä sinun veressäsi olevaa voimaa, sinä kipujen mies ja sairauksien tuttava, niin kuin Jesaja meille se luvussa 53 ilmoittaa, kirjoittaa, Pyhän Hengen innoittamana ja Jumalan totuutena. Kiitos siitä, että saamme julistaa heidän elämänsä ylle Jeesuksen Kristuksen terveeksi tekevää voimaa. Herra, sinä tiedät, sinä tunnet, sinä tiedät ajan ja tavan, mutta Jeesuksen nimessä me julistamme terveyttä edelleenkin, koska se on ilmoitettu tässä Jumalan sanassa. Herra, kiitos siitä, että väsyneille väkevyyttä ja voimaa. Herra, heikoille väkevyyttä ja voimaa. Herra, niille, jotka kipuilevat elämänsä kysymysten kanssa. Kiitos Pyhä Henki, että sinä tahdot antaa heille oikeat vastaukset heidän elämäänsä. Kiitos siitä, että se vastaus löytyy Jeesuksessa Kristuksessa. Ja he saavat astua selkeämmille vesille, kun he turvaavat sinun apuusi. Ja Jeesus, sinä liikut ja toimit juuri oikeaa aikaa. Herra, me annamme kaiken kiitoksia ja kunnia sinulle. Nyt ja aina ja iankaikkisesti. Aamen. Kiitos Timo. Kiitos Herralle siitä sanasta, jonka hän oli laskenut sinun sydämellesi, ja toivotaan, että Pyhä Henki saa vaikuttaa meissä myöskin sitä tekemistä ja tahtoa.